Minä olen Rita Porkka. Valmistuin ylempään ammattikorkeakoulututkintoon 2013. Perustutkinto mulla taustalla on vuodelta 2001 maa- ja metsätalouden ammattikorkeakoulututkinto. Ylempi ammattikorkeakoulututkinto itsellä tuli ajankohtaiseksi tuossa muutama vuosi sitten, kun mietin, että pitäisi saada siihen omaan työhön jotain uutta näkökulmaa. Opiskelu siihen aikaan, siitä nyt ei kovin kauan ole, mutta se oli sillä lailla niin kuin mulle myöskin helppoa ja mahdollista, että mun työnantaja oli koko ajan kauhean myötämielinen siihen. Mä sain esimerkiksi käyttää työaikaa opinnäytetyön tekemiseen. Opinnäytetyö liittyi hyvin läheisesti siihen mun silloiseen työhön. Opinnoista itsessään, niin sehän oli tämmöistä monimuoto-opiskelua. Eli vaati itseltä tietynlaista kurialaisuutta tehdä tehtävät ajallaan. Ja kyllä niin kuin itse huomasi, miten tärkeää kuitenkin oli osallistua niihin lähipäiviin aina kun voi. Että kyllä se motivoi niin kuin siinä opiskelussa koko ajan eteenpäin. Sitten opintoihin liittyy myös tämmöistä organisaation kehittämistä ja siihen liittyviä tehtäviä. Ja ne tuli myös niin kuin esimieheltä heti siinä yhteistyössä, että hei, sähän voisit tehdä tätä ja olisiko tässä mittaa semmoista, mitä me voitaisiin yhdessä lähteä tekemään eteenpäin. Et kyllä se niin kuin ihan selkeästi toi mulle siihen työhön myös työkaluja. Ylemmästä ammattikorkeakoulututkinnosta ihan varmasti on hyötyä. Se, mitä se vaatii, että sulla on oikeasti halua ja aikaa sitten tehdä niitä tehtäviä, että sä pelkästään työajalla voi niitä tehdä. Sulla täytyy olla jonkunlaista näkemystä siitä, että mitä sä haluat siltä YAMK-tutkinnolta. Kyllä mun mielestä se kannattaa ehdottomasti, niin kuin nyt aina opiskelu kannattaa.